8. lähtö on Totonalaisen toinen kohde. Ryhmä on jo kylmäverisille. 2100 metriä on käsiohjelman mukaan. Ottaa tuota Fyras Peilets Andra Avdeling Church Program maili. Lähtö on liikkeellä ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Korjataan tietysti lämminveristen lähdöstä kyse. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 1 Blend Your Nanny. Ykkössuosikki pitää sisäradalta johtopaikan. 4 X-Grace etenee johtavan rinnalle. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Kolmatta kaarteessa 7 Robocop XO, joka on kakkossuosikki, ja se etenee johtavan rinnalle ja saman tien vaatimaan vauhtia. Vauhdilla mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan ja 7 Robocop XO hakee kärkipaikan. 1 Blend Your seuraa, 2 Only Zara, 3 sisäläisen rinnalla, toista rata ensimmäisenä 4 X-Grace. Avauspuolikas 12,5. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin 3 Column, joka on kolmas suosikki, ravaa toisessa ulkona. 10 Contessa on 4 sisällä, ollaan takakaarteessa 1400 metriä matkaa maaliin. 6 Rodrigue, 3 ulkona, 4 ulkona, 11 Red Hot Poppet. Hetken kuluttua karrutaan etusuoralle. 5 Bumps & Orr ravaa sisärataa viimeisenä. Ollaan kartumassa etusuoralle. Siellä viimeisessä ulkona 8 Laviimuista on jäänyt 12 Jumba Kemp. Ja 7 Robocop XO vetää 1000 metriä aikaan 16.0. 19.5 oli toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Muistaan jäänyt myös 9 Sandsman Gazelle. Johtava rinnalla jatkaa 4 X Crazy, 1 Blendior seuraa johtavaa, 3 Column on toisessa ulkona. Tallikartta mennään, 2 Only Zara, 3 sisällä, 800 metriä matkaa maaliin, 6 Rodrigue, 3 ulkona, 4 pari 10 Contessa, 11 Red Hot Popette ja viimeisessä parissa pääporukassa juoksevat 5 Bumps & Orr, 8 Lavii. Viimeistä kertaa mennään takaisin suoraan. 7 Robocop XO jatkaa kärkipaikalla toisesta ulkoa kiriin 3 Column ja kolmas puolikas mennään aikaan 17,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 3 Column etenee vahvasti, etenee johtavan rinnalle. 1 Blend Your seuraa johtavaa, ollaan takakaarteessa ja 400 metriä matkaa maaliin. Hyvä kirje ylittää myös 11 Red Hot Popet, mutta kärkikolmikolla on hyvä vauhti päällä. 7 Robocop XO johtaa, 3 Column vaatii rinnalla vauhtia, 1 Blend Your tulee tämän kaksikon takana, 4. 2 Only Zara. Ollaan kartumassa loppusuoralle ja 7 Robocop XO johtaa, 3 Column tulee aivan rinnalle ja heittää haastetta. Tämä kaksikko ratkaisee 8 lähdön totonallisen toisen lähdön voiton ja 3 Column kirii kärkeenä, 7 Robocop XO on kakkosena, 1 Blend Your kolmanneksi. 3 Gollum. Viimeiset 500 metriä 14.5. Sista 500 meter 14.5. Seuraavan lähdön 9 esittelyyn 5 minuuttia. 5 minuuttia till defilering lop niu.